Tällä Scanialla tuli ajeltua Jyväskylästä tuonne Kuopioon Kiitolinnan terminaalille ja sieltä sitten takaisin Jyväskylään tai sitten Kuopiosta Joensuuhun ja sitten takaisin Jyväskylään yövuoroa. Ja joskus sitten jo näin reissun päätteeksi myöskin Varkaudesta paperitehtaalta paperirullia sitten takaisin Jyväskylään. Päivävuorolla ne sitten vei ne perille. Ja sitten päivävuorossa ajettiin Jyväskylän alueelle ilmastointiputkia ja kaiken maailman työmaille ja sitten Laukaaseen kaikkea. Ja sitten Tampereelle ja Turkuun ja Poriin ja Säkylään ja vaikka mihinkin. Ja tuo oli vielä semmonen puoliautomaattinen, että oli kytkinpoljia ja piti liikkeelle lähteessä ja pysähtyessä painaa kytkinpoljia alas aina.